on Olli ja vuonna 2024 erehdyin astumaan sisälle Murikalle. Siitä lähtien kaiken vapaa-aikani kuluttaen olen kiivennyt useita Etelä-Pohjanmaan vaikeita reittejä, mutta ne ovat vasta esipuhe tässä tarinassa. Kirjan seuraavassa kappaleessa joudun kehittämään kiipeilyosaamistani ja käymään mielenterveyteni äärirajoilla. Matkalla vastaan tulee bouldereita, jotka ovat morfoja, epäselviä, kasoja tai muuten vain kummallisia. Joudun matkaamaan Etelä-Pohjanmaan 9 helvetin piiriä. Tämä on Ollin EP Inferno. En tiedä mitä on tapahtunut. Herään pimeästä itsestä. Näen vain yhden syyn, mutta edessäni on estettä. Helvetin puolet. Ensimmäinen portti on Santavuoren Santapukilta löytyvä Eurojackpot. Ensimmäisen kerran noustu syyskuussa 2016 ja ensinousijana legendaarinen Jukka Törmä, Etelä-Pohjanmaan kiipeilymafian kummisetä. Reitti ei ole vielä lähes 10 vuodessa toistettu. Reitti lähtee minikatosta hyvistä otteista, joista tehdään veto suoraan tai bumpin kautta reitin keskiössä olevalle otteelle. Kyseessä pieni vasemman käden vinosiderilista, johon saa peukalon päälle. Legenda kertoo, että FAB:tä jatkuu tästä yhdellä vedolla toppiin. Kukaan kuolevainen ei kuitenkaan tähän ole pystynyt. Minun tehtävänä on nyt ratkaista tämä ongelma. Toinen portti on Santavuoren halisektorilta löytyvä Iso Hali. Ensin noustu elokuussa 2013 nousijana jo tuttu legendaarinen Jukka Törmä. Kyseinen reitti on noustu kokonaisuudessa Tetopon mukaan 11 kertaa. Lähtöotteiksi on merkattu pieni klippi vasemmalle kädelle ja slouppaava sideri oikealle. Tetopo-kommenttien perusteella reitti tiivistyy vaikeaan ensimmäiseen moviin. Nyt on minun vuoroni ratkaista kyseinen boulderi. Tätä ei oo kyllä normaalin kokoiselle ihmiselle suunniteltu tätä riittää.
Aikani reitiltä turpaan otettuani tajusin backflag betan. Tässä klipissä däbään patjaan. Aamukin alkaa jo sarastamaan. Dude.